mainitut Atte Mustonen, Jesse Mustonen, Jukka Mäiseli, Timo Puuli. Kaikki kuljettajat hyvässä urheiluhengessä. Klassik urheilukoneet, kolme parasta saa pystin itselleen, muut mainitaan. Eli kuudenneksi Klassik urheilukoneissa tänään tuli Uro, viidentenä Autjoki, neljäntenä Salonen ja sitten päästään Polledium paikalle. Eli herra Savolainen kolmantena. Onkohan paikalle? Ja aplodit. Klassik urheilukoneitten kolmonen tänään. Ja Heinolan oma poika Jone Aleen kakkosena. Onnea. Poika. Ja näin. Kakkospokaali jaettuna päivän ykkösenä
melko suvereenisti. Hätönen, tervetuloa. Taisi olla viime vuonna sama juttu. Eli onnea ja aplodit päivän ykköselle. Mies on radalla ykkönen, mutta pallille ei meinaa päästä. Ja vielä raikuvat aplodit klassikurheilukoneiden kuljalle gladiaattoreille. Ja seuraavana palkitaan klassikilpakoneet. Kolme parasta saa pystin. 5 mainitaan, eli 5:ntenä on Flink. Risto Flinkille aplodit. 4:ntenä Salonen. Teuolle aplodit. Sitten päästään Pollerin paikalle. Ja pokaalin saatiin Heliin 3:ntena. Kaikuvat aplodit. Ja tiukka vääntö kakkos-ykköspaikasta. Tänä päivänä meni näin, että Kaikko kakkosena. Näin on ilmoitettu meille, että pisteiden laskusta on... No jos kuljettajat on sitä mieltä, tämä on tuomarin laskelma. Eli herra Vekman kakkosena, aplodit Markku Vekmanille. Tulosten oikomisesta myös. Eli tässä on sitä urheiluhenkeä. Ja liki 30 vuoden jälkeen herra Kaikko radalla ja ykköspokaali. Tervetuloa takaisin. Eli raikuvat aplodit klassikilpakonen miehille. Ei niin nuoret gladiaattorit. Ja. Hyvää urheilumieltä, reilua kilvanajoa. Seuraavana kilpakone finalistit. 3 parasta saa palkinnon. 6 mainitaan, eli 6:ntena Raimo Juntunen, aplodit hänelle. Raimo esiin missään. Saa nenänsä näyttää myös. 5:ntenä Andersson Joonas. 5. Aplodit hänelle. Ja 4:ntenä Jukka Mäiseli. Raikuvat aplodit. Heinola edustettuna Sysmän moottorikerhon väreissä. Ja Pollerion paikalle veljekset Mustosista nuorempi Jesse Mustonen 3:ntena. Raikuvat aplodit. Tällä kertaa joutui pyörtämään velipojan alle. Viime vuonna taisi olla toisinpäin. Perheen kesken tiukkaa vääntöä. Ja kakkosena Appe Mustonen. Raikuvat aplodit, Varkaus Racing Team hyvin edustettuna. Tuonne noin. No niin. Eli tässä kotona keskustellaan tästä vielä. Ja päivän mestarina Jörg Teppe from Deutschland. Raikuvat aplodit. First man on first place. Raikuvaa aplodia. Päivän mestari Jörg Teppe Saksasta. Ja palkinnot, kilvanajot ovat tässä. Vielä muutama valokuva. Ja turvallista kotimatkaa. Kiitoksia kilpailijoille, toimitsijoille, talkooväelle. Toivotaan, että jatkamme perinnettä tästä myös eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Näin. Danke sehr.